miten kristittynä minun ja meidän tulisi rukoilla Venäjän ja Ukrainan välisessä sodassa. Tallinnan vanhan keskustan lähellä on Pelkulinnan lähiö ja siellä lähiössä on Peetelin seurakunta ja Peetelin seurakunnalla on sosiaalikeskus, joka on erikoistunut lapsiin. Ja tätä sosiaalikeskusta on Västeråsin hiippakunnan suomenkielinen työ ja jonkun verran ruotsalainenkin tukenut vuosikausien ajan. Tere, veli-Pekka. Se, mitä Ukrainassa tapahtuu, on kauheaa ja julmaa. Emme olisi uskoneet, että tulisi tilanne, jossa meidän täytyy puhua lasten kanssa sodasta. Peetelin sosiaalikeskuksessa on sekä venäläisiä että ukrainalaisia lapsia. Jo sodan toisena päivänä kaksi tyttöä, jotka ovat hyviä ystäviä keskenään, tulivat luokseni. Toinen tyttö sanoo, että hän kannattaa Venäjää ja kysyi minulta, että kannatanko myös minä Venäjää. Toinen tyttö sanoi, että hän uskoi aivan ehdottomasti, että kannatan Ukrainaa. Sanoin, että vastaisin tähän kysymykseen, kun kaikki lapset ovat yhdessä. Lounaan jälkeen järjestimme kokouksen. Luimme pyhiä kirjoituksia Raamatusta, rukoilimme ja kerroimme lapsille Jumalan rakkaudesta ja siitä, kuinka Jumala haluaa ihmisten elävän. Kerroin lapsille, että ei ukrainalaiset eivätkä venäläiset halua sotaa. Viroon on saapunut yli 12 000 sotapakolaista. Rukoilemme, että Ukrainan sota päättyy, siunausta toivottaen Mati. Ei taida olla yhtään kansaa tällä maapallolla, joka ajattelisi, että me olemme paha kansa ja ongelma täällä kansojen meressä. Venäjän ja Ukrainan välinen sota on kaikki kiistämättä sellainen, jonka Venäjä aloitti. Putinin unelmana ja tavoitteena on äiti Venäjän historialliset rajat. Hän on ilmeisesti valmis käyttämään hyvin vahvoja keinoja myös siviiliväestöä kohtaan, sairaaloita myöten. Suomikin on ollut osa Venäjää, sitä historiallista Venäjää, ja emme me tahtoisi joutua toisen vallan syleilyyn. Kun ajattelen Putinia ja hän kulkee kantaen valhetta ja synnyttäen kuolemaa. Hirveän kamala kuva. Venäjällä läheskään kaikki eivät ajattele näin. He oikeasti uskovat, että Ukrainassa on fasistinen natsihallinto, joka vihaa venäläisiä ja Putin puolustaa heitä. Olen asunut 4 vuotta Jordaniassa, arabivaltiossa. Palestiinalaisten ajatus siitä, mitä israelilaiset ovat, oli hyvin synkkiä. Juutalaiseen ei voi koskaan luottaa. Länsimaisena minulla oli mahdollisuus käydä monta kertaa Israelissa. Tapasin israelilaisia ja juutalaisia. Ja he kokivat, että palestinalaisiin ei voi luottaa. Kumpikaan kansa ei ajatellut itse omasta mielestään olevansa paha kansa, vaan enemmänkin uhri. Kaikkein kauneimpia kokemuksia, mitä olen ikinä kristittynä kirkossa kokenut, oli Jordanian Ammanin Hyvän paimenen kirkossa, kun meidän pappi, joka oli itse palestiinalaispakolainen Betlehemistä, joka jumalanpalvelus rukoili juutalaisten puolesta. Tietysti oman kansan puolesta, sen kärsimyksen tähden, mutta sitten myös aina juutalaisten puolesta. Maassa, joka oli oikeastaan sodassa tai hyvin vihamielinen. Se oli tosi rohkea teko rukoilla vihollisen puolesta. Kysyin sitä häneltä, miksi teet noin. Hän sanoi, että se on hirveän vaikeaa, mutta se on Jumalan tahto
Ja meidän Herramme Jeesus Kristus on sanonut, että rukoilkaa vihollisenne puolesta. Älkää rukoilko vaan meidän palestinalaisten puolesta. Se olisi väärin juutalaisia kohtaan. Ja älkää rukoilko vain juutalaisten puolesta. Se olisi epäreilua ja väärin meitä palestinalaisia kohtaan. Rukoilkaa meidän molempien puolesta. Me emme luota toisiimme. Me vihaamme toisiamme. Me pelkäämme toisiamme. Ja pyhä Raamattu sanoo, että miehen viha ei saa mitään hyvää aikaan. Rukoilkaa meidän molempien puolesta. Kun sytytän kynttilän, Isä meidän -rukouksen kynttilän, ajatuksena on, että se Isä meidän, se tarkoittaa sodan kaikkia osapuolia ja myös meitä, jotka olemme tässä vähän etäämmällä ja seuraamme ja pelkäämme ja rukoilemme heidän puolestaan. Rukoilemme Isä meidän -rukouksen. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan Isän rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon kanssamme. Aamen.